No niin, se olisi Muvex tässä, terve. Ja nyt olisi sitten tuhannen tilaajan spesiaalia tässä vähän tavallansa. Tai tavallansa tuhannen tilaajan spesiaalia. Mä tässä lörpöttelen jotakin kaikkia tulevasta ja näin edelleen. Ja mennäänpäs täältä downloaded. Ja mä haluan näyttää, täällä lukessa mulla vähän vedin kovaa niin sanotusti. Täältä mennään Watch Your Highlights, se näyttää kaikki mun tapot niin kun, ja tuollaiset niin kun, parhaat palat, se kokoaa ne itse tässä CSGOssa. Eli CSGO on tosiaan peli, ja voinko sitä säännöt kovalla? No, mä laitan sitten pienemmälle, ne kuuluu mulla pidon kovaa. Elikkä tosiaan, mä aion mennä 6. päivä tuonne tammikuussa armeijahan, ja mitähän siitä pitäisi sanoa? Niin, eli mulla ei tammikuussa tuskin tuu videota tyyliin kuin yksi maksimissaan. Maksimissaan, kun se 3 viikkoa ollaan ekaksi siellä kiinni ja näin edelleen, niin siinä ei sitten video tuu. Mutta kiitos kuitenkin kaikille tilaille, pysykää ihmeessä tilaille, niin kyllä mulla video vielä armeijan aikana ja jälkeenkin tuloa. Vuoshan mulla siellä armeijassa menee. Koska mä kuskiksi pyrin. Jos en mä nyt kuskiksi pääsi, jota mä sitten todella ihmettelen, niin sitten se on se 1,5 vuotta, koska sitten joku sotapolle tai joku tuollainen, että pääsis 1,5 vuodella. Tuo nyt ei ollut, nämä nyt ei ole tässä vielä ollut ihmeellisiä tappoja. Olikohan se 8. rundilla oli hienompia tappoja. Ja tässäkin kun tulee tappo, kun se näin pysähtyy tähän. Siitä niin. No, oma on yhä tiellä, niin ei vittu nambo. Ja tuo FPS nyt tuossa Net-alalla Grappis näköjään vähän kusoo. Se näyttää sitä päin helskuttia. Mutta älkää katsoko sitä. Voihan mä laittaa sen toki pois päältä, ettei se häiritte siihen. Tähän muuta mun piti lörvetä. Niin, sori kun mä en oo tehnyt videota nyt. Ja niin, ei oo ollut inspiraatiota. Tai ensimmäisen ei ollut inspiraatio. Ei oo ollut aikaa. Koska joulu. Ja kaikkia pitänyt mennä joka paikkaan ja näin ja sellaista. Mutta mä nyt yritän, tai yhtäkin videoa mä oon tuossa yrittänyt tehdä, mutta sekään ei ole onnistunut oikein. Koska Steam OS ei tykännyt musta, ja mä en saa sitä yhtä videoa nyt sitten tehtyä, jona mun piti Steam OS käyttöjärjestelmä asentaa. Tässä se tulo, kattokaa tämä. Mä tapan nuo kaikki 3 tuosta. Mä tiesin, että se defusaa. Mä tiesin, että se pommi on tuossa. Mä muistin tuosta, sitten tuolta vielä näin. Ja kaikki 7 HP:lla. Oliko vähän hieno? Joo, kaikille, jotka ymmärsivät tästä CSGOsta, niin tuo on aika kova pala, sanoisin. Ja sillaista. Tää on hieno, kun tähän näkyy tuolla X-rayillä, että mihin kaikki omat ja vihut on. On niinku peliseinät tuolla. Tai ne sitten olisi PH, jos noin näkyisi. Noin, sieltä yksi down ja putkessa on näköjään joku tapa, kun mä vissiin senkin. Ei, koska se fast forwardaa, niin sitten se ei ollut mun tappo. Tää näyttää tosiaan tästä näköjään mun tapot ja en tiedä, näyttääkö plänttejä. No tuo oli niin ruma tappo kuin ollaan ja voi tuolta ei olisi tarvinnut näyttää. Ja sitten mä voin näyttää toisesta pelistä tässä vielä, kun yhdellä oli Aimi ja VH, niin Aimi ja VH ja mitähän muita koodia, niin se oli tuossa kans downloadedis. Mä voin näyttää siitä sen omia highlightia, sen kooderin omia highlightia, ei helvetti. No kooderit on kyllä niin perisestä. Sitäkään mä en oo vielä saanut lähetettyä Valvelle, niin kun mä en oikein tiedä mistä sen Valvelle lähetetään. Tää sellaista. Tässä on tällaista vähän pelailua ja tosiaan. Tuota P2 tonnista käytän pitkästä aikaa. Mä en oo ihan aluksi, kun mä ekaa kertaa pelasin CSGOta, niin mä joskus tätä käytin. Ja sen jälkeen mä oon käyttänyt vaan USPia, niin nyt kun käytetään tuota P2 tonnista, niin sillä menee ihan hyvin, ihan hyvin. Miksen se näytti tuon kohdan? Ja no tässä tulee vissiin vähän tappoja. En mä näköjään kaikkia kuitenkaan tappoa. No 3 vaan. Oi voi, GG. Se oli sellainen matsi. Sitten mä voin näyttää tosiaan sen, mihin olisi koodi. Näytetään vähän kuinka yksi koodari veti. Watch ja sitten downloadit. Ja tässä se oli tuo Headshot Master. Kertoo nimikin. Me oltais voitettu tämä 16 tuota niin. Vitsi, kuinkahan se oli.
Mutta ihan helvetin hyvin, jos ei tätä koodia, kattokaa sen statsit, johon mä näytän näytteen. Kattokaa sen. Siis 49 tappoa, se saakeli vertaa kaikkia muiden tappoja. Niin, joo. Siitä näkee jo ensimmäisenä, no, ei välttämättä. Sitten menee sen profiiliin, sillä ei ole vielä Steam Community -profiilia luotu, sillä ei vissiin ole siis muita pelejäkään. Ja koodari, selvä koodari, ja nuo sen tiimiläiset oli sen kaveri, ja no yksi ei varmahan ollut. Niin sen takia ei saanut sitä kikittyä. Tässä fast forward ja tosiaan sen tapa, että kattokaa nyt kuinka se aimaa tässä. Silloin alusta pitää mun mielestäkin aimi päällä ja VH:kin varmaan päällä, mutta se ei vaan osannut vielä. Tuokin, katsokaa nyt, kun sillä mennään tähtään päähän. No tuo nyt oli tuollainen tuuri niin sanotusti. Mutta katsokaa nyt johonkin kohtaan. Se nyt ei aivan tässä aluksi pelannut hyvin. Mutta sitten myöhemmin, no tuo, sitten tämä. Katsokaa nyt, kun tähtäin meni päähän, mutta ei silti saanut. Se ei tässä aluksi sillä ei ollut jotenkin koodit kunnossa. Sitten katsokaa tästä, kun tulee se vetää tappoja. Se tietää, että siellä... Noon, siitä redneck down. Sitten siitä... No se ei ollut päähän edes. Tai no taisi se osua päähän, mutta peli ei näyttää, että se otti vähän... Vähän nää servut tietty. Tikkisyyden takia. Se tietää, että me ollaan tuossa. Noon. Mäkin taidan kuolla tässä. Luulisin. Mä näen tuolla. Ei. Forwardin. Näin, niillä olisi ollut joku niinku neljä voittoa ehkä niille ja muuten me oltais voitettu. Tuo se tappoi omaankin vielä koodilla. Sen koodit ei ollut tässä vielä oikein kondiksessa, mutta odotetaanpa, niin kyllä ne sieltä koodit vielä paljon se tietää, että tuolla. Avikalla sen koodi ei oikein näköjään oo. Sitten taas fast forwardia, ne on nyt CTL. Tuo näyttää, että se on mun kateroilla, mutta se on CTL. Ei se näkään oikein pistoolillakaan. Okei, tämä on vähän mustanollaa. Te ehkä vielä luulette, että tämä ei ole koodari, mutta nyt se rupeaa palastamaan. Kattokaa, kun silloin näkevi. Kattokaa, nyt rupeaa tulemaan tappoja. No on. Sitten kattokaa, kun se tulee takaa tuosta. Kattokaa. Ton. Noi, joo. Ai, ei ole koodi vai? No siinä näitte. On. Se jätkä on eläin, saatana. Kattokaa nyt kun tullaan, tultiinko me pihalta, ja no ei sieltä kuin topsku. No on sen mukaan yritti meitäkin, kun se vähän näki, niin ampu. Oh my god, oikeasti. Miten voi olla näin idiootti, lapsellinen, vittu, mitä hyötyä on koodata? Mitä hauskaa tuossa on? Ei voi käsittää, tää on tällainen rake-velogi. Tuokin oli tuollainen vitun... Himohon pelikoodari. Nyt silloin AK, se vetää sillä koodilla. Tän takia ne rupes tasoittamaan. Me oltais voitettu tämä varmahan 16-4. Mutta tuokin runni meni, kun se koodas niin kovaa. Ja sitä edellinen meni, kun sen koodas niin kovaa. Eihän nuo muut vihut ole edes pahoja, mutta kun tämä koodaa, niin eihän tätä... No tuossa saatiin hengiltä. Kyllä koodarinkin voi tappaa, jos se koodari on vaan paska pelaamaan. Eihän se tarvitse tässä kun liikkua ja silti se on, liikkuu huonosti, niin se on paska. Tuoskin niin, kun se tietää kumminkin VH:lla, mihin vihu on. Se tietää aimilla, mihin vihu menee. Mäkin oon joskus huono nakkia kivikoodannut. Olin silloin vielä niin kersä, etten tajunnut kuinka tyhmää se on. Mutta kato. Ei helvetti. Sitten nuosen joku kaveri, kun mä tuossa tiimin pelin lopussa vedin. Voi katsokaa nyt tätä oikeasti. Niin, pelin lopussa vähän huikittiin niille. Se sen joku sen kaveri oli joku 5-vuotias. Tämä on itsekin varmahan. Taikka sitten tämä käytti jotakin, kun tämäkin puhui jonkun mörähdyksen siinä lopussa. Niin voi olla, että täällä oli toki joku äänenmuuntaja tai joku. Ei kaverin, ei. No niin, se tietää, että siinä on. No vaan näin. Mähän vedän yhtä hyvin, ettei sillä, mutta ilman koodia. No se tietää, että yksi on pihalla, joo. Se katteli vähän sinne, näkee tässä oikein. Joo, nuo on vaan. Sitten sieltä se tietää ready. Noin. Se on clear. No niin, nyt se tietää, että se näki sen siellä pihalla. Joo. Ei kerinyt tappaa joku muuta.
Ja tämän takia, tämän yhden pitun homon takia vedettiin tasapeliin. No. Saat mennä tasapeliä, tasapelikin lasketaan jotenkin joka toinen tai jotakin, niin niistä lasketaan voitoksi niin kuin rankin suhteen. Sietääkö tätä enää kattoa edes? Ei. Ei tätä ei jaksa kattoa. Hermothan tuossa menee. Olikohan mulla johonkin muus pelissä tuolla lailla? Tuolla lailla. Mä en oo Steamissa onlines, mulla on offlines, niin sen takia, että näkyy vaan yksi kaveri ja se on pikkuveli, koska lanis samalla netillä, niin... Olikohan johonkin muus matsis, kun mä oon näitä tallentanut? Olikohan tuos, mutta sen oli niin... Steady Edit, tuossa mä oon pelannut Edgepeaksin kanssa. Joo. Eiköhän se ollut tuota niin... Eiköhän se ollut tämä video kuitenkin tässä. Sori nyt, kun tää ei oo mikään spessu. Niin mä voin sen vielä kertoa. Mä ostin Jimsistä tuon 144Hz näytön penkun ja... Niin, sit tulee unboxingi toivottavasti vielä tänä vuonna. Koska siinä oli 1-4 päivää toimitus, mutta arkipäivää. Niin, toivottavasti se tulisi vielä tänään ja... Tänä vuonna ja... Mä teen siitä unboxingin. Niin, mä en tiedä, mä teen ehkä tuosta hiilestä tosiaan vielä johonkin välissä sen. Ehkä tänä vuonna, tai ennen armeijaa pyrin tekemään vielä sen tuotearvostelun. Ja... Mä en tiedä, miten hiilestä tehdään vielä tuota arvostelu, pitää tutkia. Mutta joo, tämä video voisi olla tässä. Kiitos kaikille tilaajille tuhannesti, taikkaan niin monesti kuin on tilaajia. Ja kiitos ja pysykää tilaajina. Moikka moi, moi moi.